Tossa on semmonen video, että käykää se tsekkaamassa. Mä mainostin sitä jo perjantaina vähän. Se tuli eilen VSP-filmien kanavalle. Se on meidän uuden elokuvan traileri. Arvostan, jos kävistä katsomassa. Se tulee tossa 15. helmikuuta itse elokuva. Muuta en sano tosta, koska mä en halua sen enempää niin kuin viedä tavallaan teitä tästä aiheesta pois, koska tänään keskustellaan Aubameyangista ja sen mahdollisesta siirrosta FC Barcelonaan. Ja tää nyt on niinku... Miten mä sen sanoisin? Mun mielestä tää koko siirtohuhu kertoo taas vähän tästä Barcelonan sotkusesta, tavallaan tästä johtokunnasta, että mä en halua vielä antaa mitään selvää mielipidettä tästä mahdollisesta siirrosta, mutta ottaen huomioon se, että Aubameyang täyttää 31 kesällä, ja sit pitäisi aika paljon maksaa, että toi pelaaja saatas, niin mun mielestä se ei kuulosta miltään ihan unelmadiililtä. Käydään nyt vähän tätä diiliä läpi. Me käydään myös tänään Ronaldon huippuvirettä läpi. Et meillä on tämmönen kaksi pääjuttua tälle päivälle, mitä me käydään läpi. Ja ekana tsekataan toi Aubameyangin homma tosta. Ja hommahan menee tosiaan näin, että Suarez on nyt sitten ollut polvileikkauksessa. Siitä on nyt viikko, kaksi, puolitoista viikkoa, jotain tommoista pari viikkoa aikaa, kun Suarez oli polvileikkauksessa. Ja toipuminen tuosta polvileikkauksesta tulee kestämään yllättävän kauan, nimittäin se menee semmoisen 4 kuukautta, että Suarez olisi vasta toukokuussa toimintakunnossa, ja Barça tavallaan, voisi joku sanoa, että Barça tarvii kärjen, mutta mehän, muistelenko väärin, ostettiinko me kesällä Antoine Griezmann, mitä, 120 miljoonaa vai mitä se oli? Jotenkin mä muistaisin tämmösen diilin, ja mun mielestä Griezmann kuitenkin on aika lailla kärkipelaaja ja hyökkäyspäässä viihtyvä pelaaja, niin miksi me ei nyt voitais Griezmannia tällä kertaa käyttää siinä omassa roolissaan, missä se edellisessäkin joukkueessa muun muassa Atletico Madridissa pelasi? Miksi ei voida pitää Griezmannia kärkenä? Griezmann, mä en niinku... Mun mielestä se on ehkä vähän hölmö, että heti heitti se laidalle. Joo, Suarezia ei voi laidalle pistää, se on niin kärkipelää kuin voi olla, se on semmoinen oikein niin kuin maalitykki. Mutta kyllä mä uskon, että Griezmannistakin me saataisiin jotain irti siellä kärjessä, jos me vaan uskallettaisiin yrittää. Ja mä uskon, että Kike Setienin aikakaudella, eli tämän Barcelonan uuden valmentajan aikakaudella, me uskalletaan ottaa paljon rohkeita ratkaisuja. Mä niin kuin tavallaan luotan nyt paljon enemmän tähän tavallaan tämmöiseen rohkeuteen ja tämmöiseen, että tehdään nopeita, hyviä ratkaisuja, eikä jahkata niin kuin Valverden aikakaudella. Joku voisi tähän heittää vielä ton Neymar-kortin, että hei, miksei me ostaa Neymaria? No siihen me ei oteta tänään mitään kantaa, se joko tulee tai ei, siihen me ei oteta mitään kantaa, koska tää koskee nimenomaan Aubameyangia. Aubameyang on itse sanonut tämä, se oli gabonilainen, joo, kyllä. Eli Capoon nimisestä maasta. Ja Aubameyang on itse sanonut, että hän olisi ihan mielellään tulossa FC Barcelonaan. Että merkit viittaa vahvasti siihen, että tämä siirto voisi olla jopa mahdollinen. Mä en olisi kuukausi kaksi sitten edes niin kuin uskonut, jos mä olisin tämmöisen uutisen lukenut. Mutta nyt niitä uutisia on tullut niin paljon. Ja tämä siirto näyttää ihan oikeasti silleen... kohtuu jopa todennäköiseltä. Voisiko näin sanoa? 2 päivää sitten perjantaina, 24. päivä, Suarez täytti 33 vuotta. Et sen jälkeen, kun Suarez palaa tavallaan loukkaantumiseltaan, se on fakta, että se alkaa olemaan sen verran vanha, että se ei enää montaa kautta voi Barçassa tavallaan ykköskärkenä loistaa. Mutta tästäpä päästäänkin siihen, että pitäisikö Barçan nyt vaan maltillisesti odottaa ja kesällä ostaa toi Lautaro Martinez, jos siihen rahat riittäisi ja tavallaan, koska Lautaro Martinez on nuori, siinä on tavallaan semmoista potentiaalia, se on argentinalainen, se voisi linkata Messinkaan hyvin, enkä nyt siis ajattele mitään FIFAn chemistry-linkkejä, vaan tarkoitan nyt ihan ylipäätänsä, että ne on pelannut ennenkin yhdessä, sama yhteistyö voisi Barçassa toimia, koska Messi on niin suuressa roolissa edelleen, ja varmaan tulee vielä olemaan, vaikka sekin on jo 32. Mutta se, että me ostettaisiin Aubameyangin, joka on nyt 30, täyttää 31 kesällä, ja Aubameyangin hinta tällä hetkellä on arvioitu, että se olisi noin 70 miljoonaa, niin se, että Aubameyangista voisi olla hyötyä ehkä tämän, niin kuin sanotaanko, 2-3 vuotta, mutta sitten tavallaan sen markkina-arvo olisi laskenut ihan järjettömästi, eikä me saataisi enää sitten mitään rahaa takaisin. Joten siinä mielessä tälleen tulevaisuuden näkökulmasta Aubameyang ei musta olisi kauhean fiksu sijoitus. Se voisi toimia nyt vaikka tämän
puoli kautta tässä se voisi olla oikein hyvä korvaaja suorilla, koska Aubameyang on järjettömän nopea, se on järjettömän lahjakas, hyvä maalintekijä, loistava pelaaja, sitä mä en missään nimessä sano, mutta niin kuin sanottu, meillä on Griezmann, meillä on nuoria pelaaja, meillä on Ansu Fati, meillä on toi, sanos nyt, Perez, meillä on Rikui Puik keskikentällä nuorena, se nyt ei hyökkäyspään tietenkään silleen, mutta tiedätte mitä tarkoitan, siellä on, ja Ousmane Dembele on kohta palaamassa loukkaantumiselta, että meillä on näitä nuoria jätkiä, päästetään se Griezmann kärkeen, ja laidoille meillä on ihan tarpeeksi pelaaja mun mielestä, joilla meillä on ihan niinku, ihan hyvät mahdollisuudet jopa voittaa mestariliiga, jos me oikeesti tavallaan päästään tuohon Kike-Setienin pelityyliin ja päästään taas pyörittelemään parsamaista palloa, niin meillä on siihen mahdollisuudet. Se, että onko se todennäköistä, niin siihen en ota edelleenkään kantaa, koska se nähdään vasta sitten, kun kevät tuosta vähän etenee pidemmälle. Yksi varmaan niin kuin juttu on, mikä voisi olla Aubameyangin siirron tiellä, on totta kai Arsenal, koska Aubameyang on varmasti se suurin tähti koko Arsenalin joukkueessa, ja Arsenal ei missään nimessä halua tosta tähdestään luopua. Ja mä ymmärrän tän, mutta jos Auba on sitä mieltä, että hän haluaa lähteä, niin tavallaan erilaisia teitä pitkin tää kyllä Aubameyang oman siirtonsa tavallaan niin kuin pääsee, saa kyllä varmasti läpi, jos niikseen tulee. Mun mielestä tämä koko siirtohuhu kertoo ehkä vähän siitä, että Barcelonan tavallaan toi johtoporras on taas vähän sekaisin siitä, että nyt Suarez ei pysty pelaamaan, mitä meidän pitäisi tehdä, ostetaan kalliilla kärkipelaaja. Siinä on vähän taas silleen, että hetkonen, mietittekö te nyt yhtään, että niin kuin sanottu, Aupa täyttää 31 kesällä. 31. Se ei voi enää kauheen montaa vuotta olla silleen niin kuin yhtä nopea ja yhtä hyvä maalintekijä. Et niin kuin edelleenkin, mä pistäisin johonkin nuorempaa pelaajaa ja niin kuin sanottu, meillä on se Griezmann. Käytetään sitä. Tässä on mun mielipide tästä siirrosta, että mä näkisin sen silti ihan mielenkiintoisena siirtona, mutta sit onko siinä järkeä, niin ei ehkä. Nyt toinen uutinen. Tällä kertaa mulla on oikeesti jotain todella positiivista sanottavaa Cristiano Ronaldosta, koska Rolle on tällä hetkellä aivan huikeassa iskussa. Alkukausi meni aika lailla penkin alle, maaleja ei meinannut syntyä ja jotenkin niin kuin näki Ronaldosta sen tavallaan, että nyt ei suju. Mut nyt, mä en tiedä onks mä ihan oikein laskenut, mutta 7 viime Serie A peliin on syntynyt 12 maalia. Se on kyllä aivan huikea saldo. On tällä hetkellä Serie A:ssa toisena maalipörssillä ekana, tai maalipörssissä ekana on aivan uskomattomassa vireessä ollut Ciro Immobile. Se on ekana. Ronaldo tällä hetkellä toisena. Ronaldo on iskenyt siis tosiaan ihan mukavasti noita maaleja ja ottaen huomioon sen, että Ronaldo on 34-vuotias. Ja tommonen niinku tahti täyttää 5. helmikuuta 35, et se niinku tavallaan vielä kasvattaa entisestään tota tavallaan niinku hienoa suoritusta. Tossa keskiviikkona, tän viikon keskiviikkona pelasi loistavan ottelun Italian Cupin puolivälierässä tehden maalin tota Roomaa vastaan, AS Roomaa vastaan teki tosiaan maalia, pelasi muutenkin loistavan ottelun, ja nyt tänään illalla, eli tänään sunnuntaina 26. päivä, eli no tänään, mä en siis kuvaa tätä just sinä päivänä, mutta siis tänään illalla tulee varttia vaille 10 Napoli vastaan Juventus, eli Juventus menee Napolin vieraaksi, ja tota, saa nähdä miten peli Rolland menee, ja miten peli ylipäätänsä Juventuksella tai Napolit menee, pistäkää kommentteja, mikä tulee olemaan Napoli-Juventus-ottelun lopputulos. Mä veikkaan, että 2-2. Se on mun veikkaus. Mitkä on teidän veikkaukset? Heittäkää kommenttia alas. Jos tykkäsit tästä videosta, muistakaa tilata. Pistäkää paljon kommenttia tosta, että haluaisitteko te, että Aupa tulisi Barsaan. Ja toinen juttu, olisiko se teistä järkevää? Musta se, niin kuin mä oon sanonut, nyt tuolla kissa huutaa taustalla. Niin kuin mä oon tässä nyt monesti sanonut, että se ei välttämättä musta olisi kauhean niin kuin järkevää. Koska jos, okei, jatketaan hetken vielä tota juttua siinä mielessä, että jos nyt mietitään, että Griezmann, come on, me pelutetaan sitä laidalla. Ensinnäkin, Griezmann kärkeen, Messi oikealle laidalle, vasemmalle laidalle, sit kun Ousmane Dembele palaa loukkaantumiseltaan, niin se heitetään sinne.
pelutetaan Ansu Fatia. No joo, Carles, onko se Carles vai onko se Carlos Perez? Se on ehkä enemmänkin semmonen, kyllä sekin varmasti laidalla voidaan peluttaa, mutta se ehkä tavoittelee enemmänkin semmoista kärkipelaajan paikkaa. Kyllä se siis varmasti, tai siis menee laidalle, siitä mulla ei ole niinku epäilystäkään. Mutta jos nyt mietitään, niin kyllä mä niinku Griezmannin nyt laittaisin kärkeen. Tai sitten tehdään niin, että pelataan kahdella kärjellä. Tavallaan silleen, että olisi kaksi tossa, yksi keskellä, siinä voisi olla Griezmann kärjessä. Messi ehkä siinä kärjessä, tai Messi niiden molempien kärkien alapuolella. Vähän niinku silleen, onko se nyt niinku 9 paikka vai 10. Se on vähän se, että miten se muodostelma muodostaa, se riippuu aika lailla siitä, että miksikä paikaksi se luettelee. Mut niinku sanottu, musta se olisi mielenkiintoinen, mutta ei missään nimessä kauhean järkevä ostos. Nimittäin, niin. Mä siis ihailen Pierre-Emerick Aubameyangia suuresti, mutta toivon, että Barça ehkä pääsisi johonkin vähän järkevämpään ratkaisuun. Loistava pelaaja, mutta niin kuin sanottu, tällä hetkellä ei ehkä järkevää Barçalle, eikä välttämättä Barçan pelityylinen. Nyt pistäkää ne kommentit, että mitä mieltä Aubameyangin siirrosta. Mä haluan ne kuulla. Nyt se on mun puolestaan. Moi!